HR Proof on tarkoitettu yleiseksi palonsuojaksi puutarvikkeiden sekä kaikenlaisten punottujen ja kudottujen luonnontuotteiden sisä- ja ulkokäyttöön. HR Proof on levitettäessä väritön neste, joka estää palon syttymistä ja tukahduttaa palamista. Aine on palo- ja räjähdysturvallinen, täysin vesiliukoinen, syvälle materiaaleihin imeytyvä neste. Tyvnord Baltic on sertifioitu palotestilaboratorio, jossa HR Proof palonsuoja-ainetta on testattu SBI-testillä. SBI-testi on vuonna 2002 Euroopan unionin hyväksymä paloturvallisuustesti. Se korvaa aikaisemmat kansalliset paloturvallisuustestit EUn alueella. SBI-testillä tutkitaan rakennusmateriaalien reaktiota yhden palavan kohteen tuottamalle kuumuudelle. Testattava materiaali asetetaan kehykseen, jonka alaosassa sijaitsee propaanipoltin. Reaktiota tutkitaan sekä visuaalisesti että tietokoneanalysaattorilla, joka mittaa testikappaleen tuottamat tarkat lämpö- ja savumäärät. Standardoitu testi helpottaa eri EU-maista peräisin olevien rakennusmateriaalien paloturvallisuuden vertailua. HR Proof soveltuu käytettäväksi puun, sahatavaran, puurakenteiden, kuten lautojen, palkkien, välikattojen, vuorausseinien, kattorakenteiden, säleikkojen sekä muun sahatun ja höylätyn rakennusmateriaalin ja hirsirakenteiden sekä kudottujen ja punottujen ihon koskemattomien materiaalien palosuojana. SBI-testissä HR Proof palonsuoja-aine on saanut puulle ainutlaatuisen paloluokituksen BS1D0. Tarvikkeet, joiden osallistuminen paloon on hyvin rajoitettu. Savun tuotto on erittäin vähäistä. Palavia pisaroita tai osia ei esiinny. Ennen HR Proof palonsuoja-aineen levittämistä käsiteltävät pinnat puhdistetaan pölystä, rasvasta ja muusta liasta. Tutustu käyttöohjeeseen ja muista sekoittaa HR Proof huolellisesti ennen käyttöönottoa. HR Proof ei haihduta epäterveellisiä kaasuja. Käsiteltyä pintaa voidaan maalata tai käsitellä muilla pinnoitteilla 24 tunnin kuluttua käsittelystä. Riittävän palonsuojan saavuttamiseksi suositellaan materiaaleja käsiteltäväksi 2-3 kertaa 40-60 minuutin välein. Käsittelyn tulee tapahtua yli +5 celsiusasteen lämpötilassa. Käsitellystä pinnasta tulee huuhtelun kestävä 3-7 vuorokauden kuluessa. Paras tulen esto saavutetaan viikon kuluttua käsittelystä.